rajaa. Mitä sä sanoit? Kerran mulla on sitten Kopenin rajaa. Kui? Siis kun mä katon minne kerran, sanoo jonkun rajan kaupaa. Niin kerrot sit kun sun se Kopenis ylittää se. Siis sun ei oikeastaan ryhmänkin seisokkiin. Vaan tuu nyt kätes siihen sellaisia, että se ylittää se. Minkä rajaa? No siis tällä rajaa, lähde nyt tänne vitu vasemmalle päin. Hei, tuu nyt tänne, täällä on hyviä tarjouksia, tänne päin vaan, juu. Juu, tänne päin, niin, kaikki tää käy, juu, saatana. Täällä Jack and Jonesista ja H&M:stä käy puolet asiakkaista ja niin poispäin, ja haluaisin niin kaikkea täällä, mut sä oot aika lähellä, mutta en mä silti tunne sua. Nyt tänne päin vielä. Eikin tänään yö ei sit mitään säädetä. No mistä vittu näyttää? Vittu, mä en vaikka edes on saatana sohpaa. Näyttääks? No mistä vittu näyttää? No mistä vittu näyttää? No mistä vittu näyttää? No mistä vittu näyttää? Vittu, mä en vaikka edes on saatana sohpaa. Näyttääks?